No niin. Niko. Oho. Uusi. M-sana. Elikkäs tänään poltetaan erilaisia esineitä. Ei täällä kyllä mitään esineitä paljon ole, mutta siellä on Xbox-ohjain. Aloitetaan nyt täällä kokispullolla. Jos nää sun vitun 10 vuotta vanhat tulitikut vörkkis. This is fucking ass, hyi helvetti. Fuck. Ei ihan oikein. Hommas paskat tulitikut. Legit 100 vuotta Tätä vanha. perustaa mökkiviikolta, mutta ei tää vittu sytyy. Eihän se juuta Käy vittu sytyy. vittu mitään. Animaatio, joo. Lötyrä se koko paska vittu sille. Siitä vaan vittu siihen. Joo, No nyt niin. on glazing. Vittu enemmän saatana. Tuo ei riitä mihinkään. Kyllä mun asia kuulissa. Joo, animaatio. Joo. Jos ne vittu saa... Fuck. Kun ei ne vittu sytyy. Mitä vittu? Paskat tulitikut. Miksei sulla on liekin heitintä kotona? Tää eventti voi jäädä lyhyeksi. Mitä hele? Tänä oota. Et sä voi niitä kaikkia syyttää. No kun vielä on se Xbox-ohjain. Pitää tämmönen nuotio tähän, sit kaikki vaan tohon. Tästä tulee lyhyt eventti, koska Tarmo ei täällä saa syttyä vittu mitään. Tää on kaikkea käyty kuitenkaan. Käytä kaikkea vittu läsnä. Tarvii vielä sitä ohjainta valita. Me tehdään siis tähän vittu nyt iso nuotio vaan. No niin, tässä yritysnumero 4 vai 5 vai mikä vittu. Sponeesta reaktio. Se on saatana tikutkaa sytyy. Onks täällä niin kylmä vai tää helvetti? Ei tää nyt kylmä oo silleen, vittu. Eihän se tuli nyt sitä kylmyyttä katsoa. Tää vaan tuulet mä perkele. Oi veri! Ei ja kaikki meni sinne. Sanoit sinne jäi vielä. Perkele. Vittu mitä helvetti! Ei ne voi. Joo, tässä kävi nyt niin, että noi kaikki tulitikut meni tossa. No niin, tää äskenen feilas vähän, niin kokeillaan nyt uudestaan. Aika vaan tää toho. Pesää kaikki samaan aikaan, vittu taas paketti sampoja meni. No mitä muuta? Tehdäänkö vaan nyt niin, että otetaan täältä tää Xbox-ohjain. Tää saa. Mä tiedän mitä vittu me tehdään siinä. Avaa tää. Laitetaan tohon, kato siinä on tommonen nuotio alla. Sillä laitetaan siihen noita osia, jota jäi tosta vähän eriksi. Tässä on näitä random osia. Niin. Siinä on tommonen patterirasi. Nyt mä keksin. Kato. Kombinaatio lukko. Joo. Animaatio on jo hyvä sytytysneste kyllä, eihän no syty ees. Ihan paskaa. Kun sitä voi sitä suoraan sitä sytytysnesteeseen laittaa, kun ei se vittu tartu märkää pintaan. Ei niin. Se lintu syttynyt helposti. No se oli kesällä. Se oli kuiva kesän lintu. Oikeustalon vieressä kuollut. Pistettiin siippupussiin ja... Miksi vittu sä kantaisitte kuollutta lintua? Vittu nyt lähtee koko sampopaketti vittu, kun pesää syttää jo ihan helvetissä. Onks tarvon polttopuita tuolla teidän kotona? Klappiin. Niin klappeja, haetaan klappeja tähän vittu. Pistetään makkaranuotio kehitään. Voi vittu kun paska kassa ei oo täällä paska. Siis viimeksi kun toi syttyi se vittu palo sekunnin, se on koko aski siinä. Räjähti se koko paska. Vittu saatana, mä tapan itteni kohta. Miksi? Jos nyt ei. Oi perkele, vittu kun oli lämmö. Ei! Joo, nuo tulitikut oli aika paskaa. Nyt pitää siirtyä näihin järeempiin vittu vekottimiin. Eiköhän se tällä kertaa syty. Noniin. Sytkäri. No ei tietenkään toimi sit enää. Noniin, nyt se rupes imemään ihan kunnolla. Tuosta räjähtää. Ei vittu räjähä mihinkään. Korkeitais kun se osuu tohon akkuun, niin sit se voittaa vaan potkata. Teekö vähän ruiskasta vielä? Oi saa! Se lähti. Mahtavaa. Tarmo, mä pistän vähän lisää. Tarmo, poro. Oh. Tässä vois nyt paistaa makkaraa. Vittu mitä kehää räjähti. Ei se mitään räjähä. Hyvin se siinä palaa. Ei se ole pattereita sisällä, niin ei sille voi käydä mitään. Ei nyt se sihisee vähän epäilyttävästi, tuoha pois. Koota. Kameramies ei ikinä kuole niin. Koita pekkä se koki.
Kokispulosia. Armo, kato tökkäsi kokispulosia viereen. Kokispulosia kanssa. Varo. Oi vittu ota topo. Elä satana sammuta. Elää nyt mitään lumi paskaa. Tuppailta herättää vittu huomioon. Mulla on Launialas, täällä voi tapahtua ihan mitä. Helvetin pahalla. Ei se varmaan sammu ees siitä, kun se vittu lumikakkarassa tulee. Voi vittu sä ootte kyllä saatu. Oi vittu. Lisää ylpeä. Siellä menee. Xbox-ohjain. Miten se on tommonen vitun... Vittu tos, ota toi vittu, se on toi sytkäri, siinä on sytytysneste. Oi niin! Tiedät, siellä se voi olla. Ei Tarmo, heitä vittu tuleensa, kun ei se toimi. Katsotaan mitä tapahtuu sytkärille, kun se on sytytetty tuleen. Tarmo, mä koitan tätä kaaresta ottaa tätä kaukaa rangella. Vittu älä sit muhu osu. Vittu, mene vähän kauemmas. Ja mä zoomailen tota. Ruiski tyhjä, tämä kun... Heitä käytetään koko pullo, saatana. Vittu mikä katastrofi täällä on pitää. Tää vois melkein sammuttaa. Ei se... Hei todella. Toi sytkäri pitää vielä saada lähemmäs tota. Juu, nyt joku muusa kyllä. Siinä menee sytkäri. Tätä korttia. Se kihisee. Jumalauta. Kohta räjähtää toi koko paska. Joo. Vittu kuin mustaa savua, kato kuin mustaa savua. Ihan vittu mustaa. Olisiko se nyt silleen, että laittaa tosta vaikka jotain lumikekkärettä siihen päälle? Ei se paska vittu sammu. Se kohtaa Vittu palaa koko päivä. Siinä se menee. Sitten vielä tää viimeinen. Ja siinä hiillos. Joo, hyvin siivottiin sen. Sitten vitun runkkarit voi sitten vaikka tilata tän vitun kanavan ja heittää vaikka likee. Heittäkää peukku perkele. Eikä varmaan vittu litistä. Onko tää vähän kovempaa? Pistä tähän taas se kunnolla valusee taas. No vittu sä tulet mun käden päälle. Enkä pudota, mä päätän. Pistä kunnolla sen. Se on. Pistä vittu kunnolla se saatana auto. Se on vittu kato. Se on tulla perseessä. Pistä nyt siitä asetat sen kunnolla siihen. Ei sun sormet mene miksikään. You were shorter. Siis auto. Auto. Oi saatana.